Olipa kerran hevonen, joka vaelsi itsekseen joka paikkaan. Se hevonen löysi kerran ihmisen. He olivat yhdessä koko ajan ja ratsastaja pystyi ratsastamaan ilman suitsia ja sataa. Hevonen totteli koko ajan ratsastajaansa. Mutta eräänä päivänä, kun he tulivat polkua, hevonen alkoi vikuroida. Hevonen oli kadonnut. Eräänä päivänä, kun ratsastaja käveli polkua pitkin, hän huomasi sen hevosen. Hevonen makasi vainaana maassa. Ratsastaja alkoi miettiä yhtä seikkaa. Jatkuu!